Jotain. Jos ei pysty vastaan, on kyllästynyt odottamaan kaiken aikaa. Nykyajan viihde, kännykät ja tietokone, eihän elämä kunnollista ilman niitä ole. Non-stoppina kaikki nää prääomena on isisponssina, lasta ei voi enää komentaa. Mitä nopeampaa netti kulkee, se on 100 mega valokuitu stressin sulkee. Kuka muka haluis mennä ajas takaisin, minä aina silloin kun hukkaan mun laturin. Ikuinen ongelma Samsung vai iPhone, 6 plussa mä soolan muun taitoin. Työlästä ei oo tässä maailmassa enää, mikä kone tekee kaiken plus vähän lisää. Tarvitaan jotain, mikä stoppaa edistyksen, koska ne loppu tää roskan tekeminen. Mulle, sulle ja 90-luvulle vähän niin kuin ennen olis menneen tullen. Pesäpallo mailalla Edward Cullen. Oisko aika, että puhelimen sulje ja ennen laivat oli puuta ja kullin. Rautaa tullista virtasi viinaa lapsilta chiikille viikorahaa liikaa. Gameboy, markka, kummeli ja stiga. Lapsetkaan ei enää leiki pihalla, on uusi tabletti, mitä kotona voi ihailla. Ei enää fiilailla ysäri musaa, jos joku kuuntelee tippa teitä, kaikki menee mukaan. Mun mielipide kärpäsen paskaa, tässä maailmassa moni on sanojani vastaa. Eikö petä filmi, kiitokset Googlelle, netistä kävi ilmi syy mun tunteille. Tuottoisat tekemiset, turhat ulos menemiset, vältetään helposti kotona istumal. Sälle kaihtimet ikuisist kiinni, siksi YouTuben kautta mä ongelmia selostan. Samalla kaikille ehdotan, kuuluvalla äänellä huudan ja ihmisiä pelotan. Pitää mennä mukaan vaikka kuinka vastustais, tää ei oo mulle hieno fuck my life. Mulle, sulle ja 90-luvulle vähän niin kuin ennen olis menneen tullen. Pesäpallo mailalla Edward Cullen. Oisko aika, että puhelimen sulje ja ennen laivat oli puuta ja kullit. Rautaa tullista virtasi viinaa lapsilta chiikille viikoraha liikaa. Gameboy, markka, kummeli ja stiga. Don't be mad, bro. It's okay.